Pieni poliisi pysähdy! Anton Ahlgren, teidät on tuomittu postmodernien kokeellisen taiteen tuottamisesta ja vieraskulttuurisen ruoka-aineiden hallussapidosta kuolemaan. No, älä nyt arvo siinä! Suomen ulkopuolella tai muualla kuin Suomen omalla kielellä tuotetut musiikkikirjallisuus tai muu media, rajojemme ulkopuolelta tulevat ruokatuotteet tai muut kulttuurituotteet, jotka eivät tue kansallista ylpeyttä, tulevat olemaan tämän päivän jälkeen laittomia. Jos joku yrittää tehdä postmodernia tekotaidetta tai maahan tuoda susia, niin saa kirvestä. Nolla poistoa 2 kuukauteen. Arttu on poistanut tässä kuussa jo 14. Arttu kertoi siitä sun toissapäiväisestä arpomisesta. Tossa on selvä juttu. Jamaikalaista musiikkia, intialaisia elintarvikkeita, semmoista perustekotaiteilua. Hoidat tää soolona, niin meidän ei tarvitse sitten hävetä sua. Kiitos. Hain varikolta uusi virkakirves. Kulttuuripoliisista. Tuun vähän katselemaan. Ihan hetkeksi vain. Meillä on täällä MM95. Uusinta. Ei olla tänään vielä ehditty katsoa. Voitais puhalluttaa vaikka ensi. Kello 5 ryypyt otettiin kyllä ihan ajoissa. Entäs sauna? Ollaan saanuttu kylmässä. Paskan möivät, niin kuin sanotaan. Minä vuonna Helsingistä tuli pääkaupunki? 1212. Tiedättekö te, mikä rangaistus on kansallisylpeyttä loukkaavan tai abstraktin taiteen tuottamisesta? Mä rakastan Karjaa.
Mä rakastan Karjaa. Mä oon niin perkeleen kyllästynyt silakoihin, perunoihin, leipäjuustoon. Mä haluun tulista ruokaa. Mä haluun petaa. Mä haluun maalauksia, josta mä en taju yhtään mistään mitään. Jos mä näen vielä järvimaisemman maalauksen tai elokuvan, joka kertoo viimeistä ja työttömyydestä, niin mä vedän itteni jojoon! Flamingoa. Capoeira. Abstraktia. Abstraktia. Mä rakastan abstraktia. Mä rakastan amerikkalaista rap-musiikkia. Tanssitaan! Tanssitaan! Me voitais tanssia! Saanko me jäädä teidän kanssa tänne? Joku verhosysteemi vaan tohon ikkunaan tuota naapurin katolta näkee tosi hyvin tänne sisälle. Mitä helvettiä? Mitä? En mä teitä aio ilmi antaa! Kulttuurivalvoja Markku Virtanen, olette epäonnistunut valvontakomission koetapauksen lainmukaisessa ratkaisemisessa. Kulttuuripoliisin sisäinen tutkinta löysi eteläamerikkalaisia soittimia ja musiikkia kotiin. Mä sanon 5 kertaa viikossa ja mä juon viinaa joka aamu. Vakavaan virka-aseman väärinkäyttöön. Ei, se oli vaan läppä! Se oli vaan läppä! Mä vihaan Venäjää, mä vihaan Ruotsia, mä vihaan kaikkia muuta paitsi Suomea! Suomi! Sibelius! Talvisota! Suomi!